Ja esittelen erilaisia maljoja, eli nyt mulla on tässä tämmönen isompi setti. Tässä on 1,5 kiloinen malja. Ei kun tämä on 1,5 kiloinen, anteeksi. 1,5 kiloa, kilo 100, kilo 200. Ja sitten se semmoinen sydänmalja, 750 grammaa. Ja käytän tätä huopamallettia tai tämmöistä puukapulaa. Ja esittelen hieman, että minkälaisia ääniä tämmöisestä isommasta vajaa 500 euron setistä lähtee. Ja yleensä maljoja ei ikinä poikkasta kesken kaiken, mutta nyt ne sois tässä monta minuuttia, jos mä en lopettaisi kesken. Näytän myös toisen tämmöisen isomman setin. Taas on 1,5 kiloinen malja, aivan ihana iso. Sitten tämmönen 1100, 1200 ja 7,5. Ekana kovalla. Niin kuin huomaatte, malja ääni loppuu tosi äkkiä, kun siihen koskee. Että opetellaan sitäkin, että annetaan niiden soida pitkään. Sitten mulla on täällä todella iso juurimalja. Tää on noin 2 kilon malja, oom. Tommonen ihana oom-kuvio. Ja tää on semmonen monen haave, koska tää soi niin ihanan matalalla. Värähtelee voimakkaasti.
Sitten siirryttiin tänne sängylle, jossa on vähän pienempi setti. Tää on tämmönen reilu 400 € maksava, jossa on 1100-1200 isomalja. Sitten tässä on vähän isompi tämmönen sydänmalja, 8, melkein 900 grammaa. Ja sitten vähän pienempi sydänmalja, 650 grammaa. Kuunnellaan tämä. Ja vielä vähän variaatiota, eli sitten on aloitussetti, jossa on samanlainen iso malja kuin tuossa äskeisessä, reilu kilo. Ja sitten normaali sydänmalja alle 750 grammaa ja sitten tämmöinen pikkumalja alle 500 grammaa. Kuunnellaan tämä vielä tässä. Eli tässä varmaan huomasit, että pieni malja on selkeästi kimeämpi ja se luo semmoisen ihanan korkean sävelen mukaan. Näitä on erikseenkin mahdollista aina hankkia eri setteihin. Ja sitten se matalan pääty. Ja sitten on vielä tosi pieniä chakramaljoja, jos innostuu. Mulla on näitä vielä ehkä joku 6-7 kappaletta. Näistä kuuluu tämmönen tosi makea, vielä korkeampi ääni. Ja sitten opit tässä myös tuntemaan koshi-kellot tässä koulutuksessa. Koshi-kello on tämmöinen bambusta rakennettu sylinteri, jossa lukee koshi. Tämä on siis tuotemerkki. Näitä on olemassa myös Zephyr-nimisiä ynnä muita tuulikelloja. Tämä itse on ihastunut tähän koshiin, koska tämä on muusikon rakentama ja tämä on ihanasti mietitty tämä soundimaailma semmoiseksi hoitavaksi. Koshi-kellossa on metallitankoja sisällä eri mittaisia ja se luo eri säveliä eri kosheihin. Ja siellä on semmoinen lasihelmi, joka osuu näihin metallitankoihin, kun tätä kevyesti pyöritellään. Kosheja on 4 elementtiä. Tuolla aina tuo O-kirjaan on väritetty tietyllä värillä, joka kertoo sen elementin. Tässä esimerkiksi kuulet ilma-elementin, arja-ilma. Ja sitten tulee tuli, ignis.
Ja sitten näitä on vielä vesi ja maa. Mulla on teille linkki tuolla matskuissa suoraan ääninäytteisiin valmistajan sivuille, niin voitte käydä sieltä kuuntelemassa tarkemmin, jos näistä kiinnostutte, että mikä teitä sitten niistä kutsuu. Sitten koulutuksessa puhutaan sadekepeistä tai sadetikku. Tämä on tämmöinen ontto puinen yleensä ja siellä on tikkuja tai piikkejä sisällä ja sitten menee jotain kevyyttä jyvää tai hiekan murusia tai jotakin muuta, josta tulee semmoinen vähän puromainen veden ääni. Näitä voi käyttää. Samoin merirumpua, mulla on tämmönen pieni, näitä on myös tosi isoja. Merirummussa 2 kalvon välissä on tommosia metallisia palloja, jotka sitten liikkuu täällä. Tämä saattaa nyt kuulostaa kovalta, koska tuo mikrofoni päättää aina ottaa nämä äänet vähän kovemmin. Ja sitten voi olla erilaisia tehosteääniä, tämmöisiä seikkereitä. Mitä vaan keksit ja mitä sulla tulee vastaan.